Au, pojat, Rami tässä moi. Ei, kuuntele. Hei, mä oon tehnyt enemmän töitä kuin Pananin lastajat, vaikka ne olisi lastannut 1 000 000 laivaa. Niin missä on oikeus ja missä on kohtuus? Tajuaksä tätä tuskaa, vittu? Minkä takia näitä palkintoja jaetaan, jos ei jaeta arvostusta? Ei, en lopeta. Pariisissa? Mä olen Pariisissa, hei. Olen. Miksi mä valehtelisin? Olen Pariisissa. Hei, musta tehdään dokumenttia. Ratteus tekee dokumentti. Sä lähdet mun mukaan Novo. No Novosibirskiin. Totta kai lähdet, hei. Pakko sun lähteä. Miten musta tulee, jos et sä lähde? Jos et sä lähde, niin mä hautaan itteni tänne Pariisin lumihankkeen ja musta tulee Jumala. Ei tule. Ei. Jumala auttaa. Lähde mukaan. Mikset? Sulla on lähdettää. Odota. Hei, mitä sä teet? Mitä vittua sä teet? Hei! Se kamera tänne, jumalauta! Nyt oikeesti vittu! Nyt odota tuolla! Ai saatana! Se kamera tänne näin! Nyt se vittu kamera tänne! Saatana! Tää on mun show! Jumalauta! Se kamera tänne! Oikeesti! Vittu mä en jaksa juosta! Saatana! Kamera! Anna tänne! Saatana!